Moi, tässä Markus Laskupiste-palvelusta. Tällä videolla näytän, miten parannat käyttäjätilisi tietoturvaa ottamalla kaksivaiheisen tunnistautumisen käyttöösi. Kaksivaiheinen tunnistautuminen on tekniikka, jossa käytetään kahta eri tunnistautumismenetelmää identiteetin varmentamiseen. Laskupisteessä ensimmäinen tunnistautumismenetelmä on kirjautuminen kirjautumispalvelun kautta ja toinen kertakäyttökoodin antaminen erillistä sovellusta käyttäen. Kaksivaiheisen tunnistautumisen käyttöönotto on vapaaehtoista, mutta suosittelemme kaikkia ottamaan sen käyttöönsä tietoturvansa parantamiseksi. Käyttöönotto onnistuu käyttäjätilisivulta valitsemalla kaksivaiheinen tunnistautuminen. Huomioithan, että kaksivaiheista tunnistautumista et voi ottaa itse pois käytöstä tietoturvasyistä, vaan se tapahtuu asiakaspalvelumme kautta. Tuemme Google Authenticator-sovellusta, mutta jos sinulla on jokin toinen vastaava käytössä, kuten Microsoft Authenticator, on sen käyttö myös mahdollista. Jos sinulla ei ole sopivaa sovellusta asennettuna, voit ladata Google Authenticatorin Androidille tai iPhonelle näistä linkeistä. Tämän jälkeen avaa sovellus, paina oikean alareunan plusmerkkiä ja valitse Lue QR-koodi. Ota kuva QR-koodista, jonka jälkeen laskupistealkuinen tieto tallentuu sovellukseen. Tämän alla näkyy koodi, joka tulee syöttää laskupisteeseen. Aktivoinnin jälkeen sinut ohjataan sivulle, joka jatkossa näytetään myös kirjautumisen jälkeen. Syötä tähän seuraava koodi sovelluksesta. Voit laittaa ruksin, jolloin laite muistetaan 30 päivää, tarkoittaen, ettei sinun tarvitse tehdä kaksivaiheista tunnistautumista uudelleen kirjautumisen jälkeen, paitsi poikkeustapauksissa, joissa varmistetaan, että tietoturva ei ole päässyt vaarantumaan. Nyt käyttäjätilisi on suojattu ja voit jatkaa palvelun käyttöä normaalisti.